perjantaina kotikauden avaus täällä Raksilassa ja samalla myös ensimmäinen kotipeli sulle Kärppien päävalmentajana. Millä miettiin lähdetään sinne? No ihan samalla mietteellä sitä lähdetäänkö aina tuohon jääkiekkootteluun, että voitto tavoitteena ja lähdetään hyvää peliä tekemään ja taas toivotaan, että muutama palanen tulisi lisää tähän meidän palapeliin, tähän kokonaisuuteen. Hyvin on peli kehittynyt ja mennyt eteenpäin, 2 harjoituspeliä ja 2 mestareiden liigan peliä, CHL-peliä, niin hyvin on saatu palasia kokoon ja toivotaan, että se tulisi lisää. Mä en ole itse sitä osannut vielä sillä tavalla edes ajatella, että tämä on niin kuin ensimmäinen kotipeli, että kyllä se varmaan sitten tulee mieleen, kun aletaan ihan oikein SM-liigaa pelaamaan, niin vaikka nämä tärkeitä pelejä on, mutta kyllä se ehkä se ajatusmaailma kuitenkin sitten siellä, että siellä se tuntuu vasta sitten ensimmäiseltä tosikoitokselta. Kärpille riittää perjantai-ottelusta 1 piste jatkopaikan varmistamiseen ja sen sijaan Vitkovitsi tarvitsee kipeästi pisteitä, niin mitä sä luulet, että minkälaista ottelua sieltä sitten tulee vastaan, kun on lähtöasetelmat kuvatun kaltaisin? Joo, Vitkovitsi pelasi kotona meitä vastaan todella aggressiivisesti kovalla karvaamisella. Onneksi tiedettiin se, kun oltiin raportit saatu, kun meillä mies siellä oli katsomassa heidän harjoituspelejään, niin, niin tiedettiin se, niin ei päässeet meitä ihan housutkin tuossa yllättämään, mutta kyllä meidän puolustuskoville joutui silloin ja joutuu aivan varmasti myös nytkin perjantaina. Vitkovitsilla on veitti kurkulla, pakko alkaa pärjäämään, jos aikoo jatkoon mennä ja niin kuin varmaan uskosi, kun mitä heitä kuunteli siellä tsekeissä, niin heidän juttujaan, niin tarkoitus olisi jatkoon mennä, niin kyllä kova vääntö meille edessä on, että kaveri tekee tai vastustaja tekee ihan varmasti kaikkensa, että tältä pisteitä saisi. Vielä sen verran katsot tuohon viime viikkoon, että se oli tuloksellisesti erinomainen esitys Kärpiltä. Miltä se joukkueen tekeminen kaiken kaikkiaan näytti valmentajaisen viime viikolla? No jos sen ihan lyhykäisyydessään sanoisi, niin tiistain peli Vitkovitsia vastaan, niin me oltiin ehkä paremmalla jalalla, paremmalla liikkeellä, mutta taas torstaina oltiin sitten jo taktisesti taas älyttömän paljon kypsempiä, viksumpia. Pelattiin erittäin smarttia jääkiekkoa se torstain peli, niin kuin sanoin, niin kyllä tässä on menty askel kerrallaan, mutta mikään ei tapahdu hetkessä. Mä oon sanonut aikaisemminkin, projekti on pitkä. Paljon on vaihtunut ukkoja ja uusi valmentaja tullut ja meillä on paljon asioita, mitkä meidän pitää saada tästä harjoittelun tasolta niin ihan tuonne selkäydintasolle, että ne tulee ihan kaikilta sitten luonnostaan. Et välillä on vähän semmoisia, etenkin jotka tulee miehiä, jotka on pelannut kauan muualla monissa eri seuroissa, niin vähän menevät sillä vanhoilla raiteilla. Nyt pitäisi hypätä niille uusille kärppäraiteille ja tähän peliin, että silloin kun kiirekin on, niin sitä ajattelisi niin kuin on harjoiteltu, mutta siihen menee aikaa. Mutta niin hyvällä tiellä olla. Herroja Albert Anttila, Humaloja ja Kukkonen, tilanne kiinnostaa varmastikin faneja. Onko lähiaikoina odotettavissa hyviä uutisia sairastuvalta? Hyviä uutisia on odotettavissa jo heti nyt. Humaloja on tulossa, saanut lääkäriltä luvan hypätä jo kontaktiin ja hypätä kaikkeen mukaan. Jos ei mitään negatiivista tapahdu tällä viikolla, niin pelaa perjantaina. Anttila loukkaantui siellä luuleossa, hänkin on tulossa takaisin. Katsotaan vielä nyt tässä tilannetta ja kokoonpanoa perjantain suhteen. Ja tietenkin suurin asia on se, että Lasse Kukkonen tekee ensi esiintymisen viime MM-kisojen jälkeen. Hyvin on toipunut leikkauksesta. Lasse on tehnyt niin jumalattomasti meidän lääkäreitä ja fysioiden kanssa hommia, että niin ollaan edellä aikataulua. Niin varmaan tulee jo kokeilemaan perjantain pelissä, niin jos pystyy täydet minuutit jo menemään, niin se on hyvä asia. Mutta pikkusen pienemmässä roolissa, mitä hän tulee talvella olemaan, mutta kuitenkin, että saa hänet tähän pelifiilikseen ja pelituntumaan mukaan, niin perjantaina pelaa näillä näkymin. Sitten siirrytään lukijakysymyksiin, mitä on tullut Kärppien Twitteriin sekä Facebookiin. Näitä on muutama kappale tässä. Ensinnäkin Matti Pinola kyselee Twitterin välityksellä Kärppien maalivahtien peluutuksesta sen verran, että maalivahtiosasto on Kärpillä kova. Onko tarkoitus hakea selkeää ykkösmaalivahtia vai edetäänkö kahdella pelaavalla? Ainahan parempi pelaa sen päivän kunnon mukaan, mutta kyllä niin meillä on tarkoitus, että molemmat saa vastuuta ja isoa vastuuta. Ari Hilli, maalivahtivalmentaja, vastaa heidän jutuistaan. Mä teen lopullisen päätöksen, mutta harvoinpa sitä nyt maalivahtivalmentaja yli on kävelty. Eli kyllä hän ehdottaa ja minä sitten yleensä nuijin sitä pöytään, mutta kyllä me yleensä tästä asiasta on keskusteltu ja tähän asti ainakin ollaan 4 peliä oltu ihan samaa mieltä joka pelissä, että kumpi pelaa. Mutta kyllä vastuuta tullaan jakamaan, mutta meillä on
siinä kysyjä on kyllä ihan oikeassa. Meillä on erittäin hyvät maalivahdit. Sonja Feldt tahtoo taas tietää, että ehditkö muilta kiireitä seuraamaan NHL, ja jos kyllä, niin mikä on suosikkijoukkueesi? Mä kerkeen katsoa hirviä vähän NHL. Ensinnäkin ne tulee aina yöllä ne pelit, niin meikäläisen ikäinen mies nukkuu yöt. Niin en osaa sanoa oikein suosikkijoukkuetta, mutta seuraan aika vähän. Mä katson SM-liigaa etenkin viime talvena. Tuli katsottua joka joukkuetta niin jumalattomasti yksittäin sen takia, kun oli televisio-hommissa, niin piti vähän tietää joka porukasta jotakin. Mutta kyllä mun ajatusmaailma keskittyy ihan nyt tietenkin CHL-peliin, mutta sitten kun SM-liigaa alkaa aikaa, niin SM-liigaan. Niitä pelejä joutuu kuitenkin katsoa jumalattomasti. Ensinnäkin omat pelit ja sitten vastustajan pelit, niin siinä on ihan tarpeeksi. Niksu Ryytiläinen kyselee Twitterissä, valmentajan ura on se parasta hetkiä. Tähän asti sen valmentajan ura on se parasta hetkiä, voisi ehkä tarkentaa. Niin, tässä sarjassa on kultaa saanut ja hopeita saanut, mutta kyllähän se ehkä ensimmäisenä tuntuu, kun voitti jotakin Kajaanissa, voitettiin Mestiksen kultaa, niin kyllä se niin näin äkkiä hyppää noin ensimmäisen ajatuksena mieleen, mikä tuntui silloin niin aivan käsittämättömän ihanalle. Tietenkin nyt SM-kultakin on hieno asia, ei sitä pääse mihinkään, mutta se oli mulle niin ensimmäinen saavutus, että saavutti jotain valmentajana, niin kyllä se tällä hetkellä voisi laittaa aika kärkeen.